Tältä mun koulun pihalta. Nyt parkour-radalla. En kyllä saa parkouria kuvattua, ehkä saan. No, aloitetaan nyt ekana henkilökohtaisista asioista. Ne, jotka haluaa, niin jo saa toivoa tiettyjä pelejä. Assassin's Creed saattaa tulla. No ei kyllä tuu, en jaksa ostaa. Surkea pelisarja. En osta. Saattaa ostaa. Sitä. Nyt saatte katsoa parkouria samalla kun meikäläinen sepittää tässä. Noin. Mä oon täällä kahden urpoan ja yhden hyvän tyypin kaa. Tää yksi jätkä tässä vaan parkouraa ja mä tsekkaan miten se parkouraa. Hei, mä näytän sulle. Hei, tuu tänne. Hei, hyppää tolta pallolta. Ota tästä tangosta kiinni. Ja noin, heilouta itses tosta läpi. Niin et jalat ei jää kiinni. Ei, oota hetki. No niin, uusi yritys. Parkour-yritys. Hyppä, ja fail. No niin, seuraava yritys. No niin, siis TF2 on tulossa, MV1, 2 ja 3 tulossa. Kiitos Uuni Magara Viitoselle, vai oliko se Uuni joku jätkä, en muista nimeä. No, kumminkin. Ja, tuolla kuuluu äsken uutoon, mutta tilakkaa. Mutta ajattelin ihan ilmoitusluontoisen asian parissa. Mitä peliä te haluatte nähdä? Mä teen vlogeja tästä lähtien useammin. Tää on eka vlogi mitä mä teen. Tai no en oo varma onko eka. En varmaan jakka, saanko tehdä. Kyllä mä teen vielä lisää näitä. Mutta se että nämä paikat saattaa vähän vaihdella. Nää saattaa olla mun kotipihasta, nää saattaa olla mun vanhalta koululta. Ne saattaa olla pelikentältä, ne saattaa olla mistä vaan. Joten älkää odottako, että kaikki on tältä parkour-radalta. Joo, ilmoitusluontoisen asian parissa toi Nurppa. Jep, mä oon Nurppa. Ja toi on hyvä tyyppi, kuvataan hyvä tyyppi hetki. Hei, kerropas kuule mun kanavan nimi. En mä tiedä sitä. Ei nyt, Pelikamu Fine. Älkää tilako siis sitä kanavaa. Jättäkää tilaamatta se kanava. Aivan paska kanava, voin ihan myöntää. Tilataan Jama 32. Mä poistin kaikki videot ja aloitan tänään alusta. Joo, se on aivan saatana paska kuva ja se ei osaa mitään. Mä oon sua vanhempi videon kuva. Yhdistääkö kanavat? Ilman käsiä. Vois niinku laittaa samalla kanavalla. Mut sä silti mua vuoden nuorempi. Sä et voi hyijätä minua. Kuulitteko olen tuota vuotta vanhempi? No ehkä vuotta. Miltä vuoden olen? No, sä et kuvaa meikäläinen. Mä kuvaan jo sua. Sama toi on siis se Urpo. Ja toi on se Urpo. Tää on se Urpo. No toi on Urpo. Tilakkaa kanava Ojamo 32 IFY. Älkääkä unohtako minua. Minua ei saa kanava Pelikamu Fine. Odottakaa se. Noniin. No jatketaan. Elikkä nyt kuvattiin parkouria. Tää vois loppua tähän nyt, kun tää Urpo alkaa urpoilla. Mutta jatketaan pian.